Perjantai 12. päivä helmikuuta tarkoittaa venemessujen avajaispäivää. Tänä avajaispäivän aluksi on perinteiseen tapaan julkistettu messujen venefinalistit. Finalisteja on 4 luokassa kaikkiaan 13 venettä, mutta se ei meitä pelota, vaan esitellään kaikki nämä veneet läpi. Messujen veneitä jaetaan siis 4 luokassa, jotka ovat messujen purjevene, messujen avomoottorivene, messujen retkimoottorivene ja messujen matkamoottorivene. Purjeveneluokassa ehdolla on Jeanneau Sannodosse 349 ja Bavaria Cruiser 37. Avoveneluokassa moottoriveneissä on ehdolla Axopar 24 Open, Bayliner Element CC6, Quicksilver Active 455 Cabini, Silver Eagle Bowrider 640, Faster 545 CC ja SC-versio. Retkiveneluokassa puolestaan finalisteiksi ylsi Yamarin 81 DC, Jeanneau Merryfisher 795 Cruiseri, Nordkapp Noblesse 605 ja matkaveneluokassa on myös tarjolla trio Galeon 445 HTS, XO 360 ja Sea Line S330.